Vähän noissa kiihdytyskisoissa to... Oi, siinä on... Porsche Carrerakin eteen. Tästä voi tulla jännä. Juu, kun se on noin kevyt ja... kova auto, niin... se saattaa olla ongelma tämä. Johossa ollaan toistaiseksi. Pois tieltä. Ei olla enää. Toi Porsche teki nyt huonomman työn, se meni tuolta, tuolta menettää aika paljon nopeutta. Ja nyt muuten me feilattiin, me asuttiin tossa seinään. Mutta tossa niin kiihdytyskisoissa noin, niin se pitää olla... Kun toi auto väli, niin kun sen pitäisi olla pysyä sillä yhdellä kaistalla, se kuitenkin saattaa mennä sinne toisen kaistan puolelle aina kun siitä tulee auto, ja se ei olisi vituuttaa. Joskus sulla pitää olla kahden kaistan ero siihen autoon, ettei sä varmasti siihen osu. Käänny nyt, saatana! Mene sinä, Mitsubishi, pois siellä. Nyt meidän pitäis, nyt! Meidän pitää pikkuhiljaa päästä noista niin ohi. Me oltiin alussa vielä johossa, mutta eipä olla enää. Ei, tämä me hävittiin uusiks. Mennään kaikista saman tien ohi, että... Noin. Yritetään pysyä vain johossa. Johossa toista. No mikä nyt vittu siinä on, kun minä ajan tollaseen, saatana! Ja taas ollaan... Nyt ollaan viimeiset. GG vittu. Käännyhän nyt. Pois tieltä! Saatana, kun on mulukku jätkää! Mene sinä, Porsche, perseeseen. Noin. Kaasua, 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 kaasua. Ja taas me ei... Miten noin muka tulee noin kovaa? Kysyn vain. Matala pallo menee muka noin kovaa. Low ball. Minä sanoin, että blow job. No nyt olla. Ei olla vieläkään. Mikä ihme tuolla muka turbo ikuinen boosti tolla on. Noin, nyt me päästiin tosta ihan hidastustakin.
No nyt sitä kaasua. Noin. Taidetaan olla johdossa. Joo. Muutamalla kilometrillä, mutta se nyt saa luvan riittää. Joo, nyt me voitettiin tää. Vaan 10 kilometrillä. Se riittää. Me ollaan menty nyt 5. Tässä on maksimum ja tässä myös, mutta otetaan nyt nämä. Ai niin, muuten me unohdettiin katsoa, että mitä virtsanpylväitä on, että jos me saadaan poliisit perään, me oltais voitu suorittaa niitä tässä samalla. Ja onko siellä siellä on Lamborghini? Tästäkin saattaa tulla aika paha. Koska Lamborghini menee tässä pelissä aika kovaa. Niin kuin siinä Carbonissakin. Kaasua vain. Alamäkeen menee hyvin. Joo, kulkee. Se taas niin loiva mutkuva, loiva käännöskuvan saadaan. Tällä kertaa käännetään hidastuksen kanssa. Noin. Kääntyy. Hienoa. Nyt me kyllä väsähytettiin siihen. Kääntyy. Nice. Ei käänny nyt auto! Nyt ne soitti poliisit. Anteeksi, nyt pitää... Oottakas hetki. Saatana, kun enää kutittaa niin saamaristi. Joo, päästään maaliin ennen kuin poliisit. Noin, ja sitten yksi kisa vielä, ja sitä ennen me katsotaan nää virtsanpylväät. Get 75,000 bounty. Get police. Okei. Okei, tämä voitais tehdä sillä itseasiassa Mazdalla. Okei. Joo, on aika easy. Otetaan nämä ensin tästä. Se Mazda pääsee ihan justiinsa. Ihan... oikeuksiinsa. Ensimmäisen poliisin takaa-ajonsa. Nimittäin, koska sillä Mazdalla on niin matala se poliisin takaa-ajotaso, että siitä pääsee... niistä poliisista pääsee eroon nopeasti. Hittolainen, kun tulee rekkoja paljon. Noin. Sitten vielä nämä.
230. Voidaan päästä jopa ilman boostejakin tuohon vauhtiin, mutta... Joo. Leposti. Joo, ei kiinnosta. Mä oon pelannut tätä peliä jo aika usein, niin kuin niitä touhoitakin. Ei sun tarvi ohjeistaa mua joka ikisessä asiassa. Mä oon aika lailla oppinut, että miten tätä peliä pelataan. Noin. Joo, ja ennen kuin me mennään se kisa, otetaan... Annetaan Matchdalle nyt sen ensimmäinen takaa-ajo. Blacklist. Bounty. Tästä tämä. Ja sitten 3 minuuttia alle. Ja sitten... Ja sitten paineta... Joo, se jäi sinne. Tässä ei kauaa nokka tuhissu. Vähän tarvitaan pitoa tähän autoon, mutta... Muuten menee hyvin. Ja sit... Takaisin turvataloon. Kyllä. Noin. Sitten... Tämä. Nyt toivottavasti saadaan ne poliisit perään. Ja perfect launch. Loistavan skibaleen kyllä heitti tähän kisaan, että on pakko sanoa. Kuunnellaanpas ihan vähän se. Joo, vähän sinne. Osuttiin seinään. Aina hyvän aika pois tieltä. On kyllä. Tää Blinded in Chains, tää Avenged Sevenfold, tää on kyllä. Messevä biisi. Ei voi muuta sanoa. Käännytään siihen vähän tiukemmin, että päästään tälle nopeammalle teen reitille. Ja poliisi on nyt siinä.